Mä en kuitenkaan tee niinku uuden vuoden lupauksia, jos niin voi sanoa. Mä enemmänkin asetan ilmoitteita koko vuodelle. Tää Lego kukkakimppu paketti. Ja mä meinaan kasata tän ihan tuolta pikaa. Hyvää huomenta, tai itse asiassa päivää, koska kello on tällä hetkellä 12.04. Ja tervetuloa katsomaan uutta My Day-videota ja todennäköisesti vuoden viimeistä My Day-videota. Tosiaan, nyt kun mä kuvan tätä, niin eilen lähti käyntiin tämän vuoden viimeinen viikko. Ja mun on pakko kysyä, kuin monesta muustakin tuntuu, että tää vuosi vaan meni ohi ja on tosi vaikea muistella, mitä vaikka alkuvuodesta tapahtui. Tänä vuonna on tapahtunut paljon, mutta samaan aikaan mä en muista yhtään mitään. Mut jotenkin sitä suuremman syyllä mä odotan hirveästi, että vuosi vaihtuu. Jos vaikka 2022 olisi sit kaikille vähän parempi vuosi. Mä jotenkin todella paljon toivon näin. Tän päivän suunnitelmia ei oo. Myös tämän maiden kuvaamisen päätin tossa niin kun about 15 minuuttia sitten. Tuli vaan sellainen fiilis, että olisi tosi kiva kuvata. Ja vähän näyttää vaan, että miltä mun lomapäivät näyttää. Tai päivät, millä mulla ei ole mitään suunnitelmaa. Ja joo, jos mietitte mitä mä teen, niin laitan siis color correctionia. Jos siellä nyt on joku meikkikuru ja on sillä, että anteeksi, mitä ihmettä tämä ihminen tekee, niin antakaa mun olla. Ja jos ette ole kattonut vielä Encantoa, kattokaa. Ehkä yksi mun lemppari Disney-leffoja ja nämä biisit. Niin hyviä. Mä just nyt vasta tajusin. Siis mä en ymmärrä, mitä mä tajusin aikaisemmin. Mulla ei ole siis mikkiä mun kamerassa kiinni. Ottakaa pieni hetki. No voihan pylly. Näin mä sen lisäksi, että mun akku ja laturi on kadonnut mystisesti jonnekin, niin myös mun kameran mikrofoni. Mä todella toivon, että ne on vaan mun äitin luona ja että mä voin uutena vuotena käydä hakemassa ne. Ja tässä kohtaa muistutus kaikille. Muistakaa juoda vettä. No, mun pitää vaan puhua vähän kovempaan, että kuulette mut, joten pahoittelut, jos tänään äänenlaatu on hyvin hiljainen. Ei voi minkään. Musta on jotenkin ihana ajatus, että nyt on ennen uutta vuotta, mulla on tää päivä huominen ja torstai silleen, että mulla ei ole mitään suunnitelmia, mä voin tehdä ihan mitä mun ikinä tekee mieli. Ja mä oon jotenkin tosi silleen innoissani ja inspiroitunut tästä. Mulla on muutenkin aina tällainen loppuvuosi ja vuoden vaihtuminen on tosi silleen inspiroivaa mun mielestä. Mä aina otan uuden vuoden uutena alkuna ja mä oon aina ihan super innoissani siinä. Ja totta kai sit on jotenkin hirveän inspiroitunut, kun alkuvuoden tekemään suuria muutoksia. Mä en kuitenkaan tee niinku uuden vuoden lupauksia, jos niin voi sanoa. Mä enemmänkin asetan itselleni sellaisia niinku tavoitteita koko vuodelle. Mä oon puhunut tästä joskus aikaisemmin, musta tuntuu, että varmaan joskus 2018 tai 2019 ehkä tein aiheesta videon, mutta ne, jotka ovat uudempia täällä, niin mä tosiaan siis joka vuosi teen tällaisen listan, missä on eri kategorioissa tavoitteita. Mulla on täällä kategoriat terveys, oppiminen, perhe ja ystävät, YouTube ja minä itse. Mä kirjoitan tässä sen tavoitteita ja asioita, mitkä mä haluan, että tulevan vuoden aikana tulisi tapahtumaan. Ja tässä ideana on se, että kun ne kirjoittaa, niin tää ei ole sellainen, että hei, sun on pakko tehdä nämä asiat. Tai että sä katot tätä listaa joka päivä ja oot silleen, vitsi, mä en ole suorittanut nyt noita 5 kohtaa tosta yhdestä kategoriasta. Vaan ideana on se, että sä käytät tähän aikaa ja oikeasti mietit, mitä sä haluut tulevan vuoden aikana tapahtuman. Ja että mitä sä haluut ihan itse oikeasti tehdä ja mitä muutoksia sä haluut rupea toteuttamaan. Ja sitten voit vaikka puolessa välissä vuotta sitten palata tähän listaan. Vähän katsoa, että hei, missä mennään. Siinä yleensä yllättyy aika paljon, kuinka paljon siinä on tapahtunut sen listan etenemisessä. Ja mä oon ite kokenut tämän tosi tosi hyödyllisenä. Musta tuntuu, että mun on tullut toteutettua silleen niinku alitajuisesti näitä asioita, vaikka mä en niinku mietin näitä todellakaan joka päivä ja mä aina unohdan tämän listan. Ja sitten kun mä jossain välissä vuotta vähän katson, että missä mennään, niin sitä on silleen, että mitä hitseä, en mä edes oo ajatellut, että mä oon tehnyt näitä asioita, mutta mä oon tehnyt näitä asioita. Ja nyt mä meinasin vähän tänään tutkiskella tätä ja ruveta pikkuhiljaa miettimään, että mitä asioita
mä haluan muuttaa taas tulevalle vuodelle. Jotenkin se helpottaa myös, kun kirjoittaa niitä asioita ylös, koska ajatuksissa on niin paljon niitä juttuja. Mulla itteni on tosi tosi iso apu, kun mä kirjaan ne asiat itselleni paperille. Toivottavasti mä selitin tämän jotenkin silleen, että ymmärsitte. Jos te teette jotain tämän tapasta tai teillä on jotain muita tällaisia hyviä inspiroivia tavoitelistausta, mikä se onkaan, niin te voitte tulla juttelemaan kanssa näistä vaikka Instagramissa tai voitte ihan kommentoida alas. Olisi kiva keskustella, että mikä on toiminut teille, mitkä auttaa teitä pääsemään teidän tavoitteisiin tai muuta. Mä mietin, että mitä kaikkea mä haluan tehdä tänään. Tää on hyvin harvinaista, että voin oikeesti nyt panoa silleen, että mitä mä haluaisin tehdä, kun ei ole mihinkään kiire. Mulla ei ole mitään, mitä mun pitäisi tehdä. Jotenkin tosi huojentavaa. Kello on 13.35. Mulla ei ollut mitään hirveän isoja joululahja toiveita tälle vuodelle, mutta mä toivoin tällaista Lego-pakettia. Sitä ei ollut enää saatavilla sieltä, mistä mä sen olisin halunnut. Mä huomasin, että sitä olisi saatavilla Sellon Prismassa vielä. Ja Sello olisi tämän aukikin vähän pidempää. Niin mä mietin, että mä voisin käydä sellaisella ihan itse vain päiväretkellä hakemassa Lego-paketin. Ja ehkä rakentaa sen sitten illalla. Mut joo, sellaisia plänejä. Mä syön vaan tässä eka lounaan ja sit mä lähden tonne harmaaseen lumisateeseen. Tänään ei ollut kaunis aurinkoinen ilma. Nyt lähti matkani kauppakeskus Kaarea. Ja on kyllä jotenkin kiva lähteä vähän pyörimään johonkin. Ja mä toivon, että siellä on niitä Lego-paketteja. Jostain syystä mä sanoin äsken Kaari, vaikka mä tarvitsin Selloa. Mut sinne mennään. Tää myös pakollisesti varmistaa, olisiko tänne tullut uusia Squishmallowsia, vaikka epäilen, mutta tää ainakin löytyy. Nyt mä oon matkalla tosiaan kotiin. Mulla meni vähän pidempään kuin mä ajattelin. Tuossa kello on jo 2:30. Mä oon tullut nyt tosiaan takaisin kotiin ja mä oon ihan poikki. Mä esittelen teille kyllä, mitä mulla tarttui mukaan tuolta Sellosta, mutta ennen sitä mä otan pienen breikin. Varmaan katson vähän yhtä sellaista Deltarune pelivideota, vaikka mä oon nähnyt 3 kertaa, kun se on pelattu läpi. Pelannut itse 2 kertaa. Mä tykkään sen takia katsoa just tätä kyseistä, koska tää käy kaikki yksityiskohdat läpi ja kertoo omia mielipiteitään koko sen pelaamisen ajan, niin se on mielenkiintoinen. Nyt mä esittelen mun ostokset tosiaan tuolta Sellosta. Ensimmäisenä tietysti tää Lego kukkakimppu paketti. Ja mä meinaan kasata tän ihan tuolta pikaa. Ja koska noi kukat on oikeesti sit niinku koristeiksi, niin mä ostin tällaisen lasipurkin, mikä toimii sit niille maljakkona. Ja toivottavasti tää on oikein kokoinen. Samasta kaupasta mä ostin myös ihan vallaan tavallisia tuikkuja, koska mulla ei täällä ollut tuikkuja ollenkaan. Ja viimeisenä ostin vihdoin asian, mitä mä oon tosi pitkään halunnut. Tavalliset vihreät lakanat. Mulla on nyt tässä tää setti, missä oli tyynliina ja pussilakana. Ja sitten vielä ekstra tyynliina, koska mulla on 2 tyynyä. Mutta joo, sellaiset jutut täyttyi tuolta Sellosta. Oli kiva käydä kiertelemässä itekseen, että kyllä nyt taas väsyttää, koska kun mä kierrän yksikseni, niin mä en tajua lopettaa ajoissa. Vaan mä kierrän tosi pitkään, niin mä oon ihan väsynyt sen jälkeen, kun sieltä pitäisi lähteä. Ja on se, että voi kun mä oisin jo kotona. Aion ruveta rakentamaan tota Lego-pakettia. Ja mä oon tosi innoissani. Tässä lehtisessä on tosiaan siis ohjeet ja sitten täällä kerrotaan kaikista näistä kukista. Aloittaa näistä ruusuista. Ja olisiko noi sitten jotain päivän kakkaroita tai vastaavia? Tää voi kyllä rakentaa tässä maton päällä. Voisiko ottaa tähän joku alusta, koska mä en löydä näitä paloja muuten tästä matosta ikinä.
Lähtee nyt viimeinen bussi kasaamiseen ja tässä on kukat tähän mennessä. Olen rakentanut näitä nyt varmaan joku pari tuntia tässä. Että... Ihanaa, tässä on seuraavana tämä tietty kukkonen ja tämä sanoo, että näitä pitää tehdä 9 kappaletta. Mikä siis meinaa? Että mun pitää kiinnittää näitä violetteja kukkasia näihin ruskeisiin tikkuihin. 54 kappaletta. Mulla menee tässä pikkuhetki. Kello on tällä hetkellä 12:10. Tosiaan en ole siis koko tätä aikaa tässä rakennellut, vaan kävin tässä välissä syömässä. Ja katsoin yhden Australian Big Brother-jakson tossa perheen kanssa. Olin nyt takas tähän rakentelemaan. Mä yritän saada nämä kaikki kukat tänään valmiin. Tiiä, mä mietin, että mä voisin katsoa ehkä tätä videoa vaan tosi pitkälle tänään. Tämä video, mitä minä katson, kestää siis 3 minuuttia vaille 10 tuntia. Hän siis todella käy Deltarunen läpi ihan siis läpi kotosin tässä. Ajattelin, että ei mulla mikään kiirennyt, kun mä oon nyt muutaman lomapäivä tässä ja mulla ei huomannakaan mitään suunnitelmia, niin mä voin ihan hyvin valvoa ja nukkua pitkään. Lähtee viimeinen kukkonen ja tää on se mun lemppari. Näyttää siltä, että paljon pieniä osia taas. Ne on valmiit. Minun kukkakimpponi on valmis. Mä oon niin tyytyväinen, näistä oli ihan superkivat ja näitä oli myös tosi kiva rakentaa. Ja kyllä ehdottomasti tästä tuli mun suosikki tästä violetista kukkasesta. Siis jos katsoo mihin tahansa mun huonetta, niin näkee vaan, että mä rakastan vihreätä. Paras väri koko maailmassa, vihreä. Tervetuloa kello 12 iltapalaan. Tai yöpalaan. Kello on varttia vielä 1. Mä en ihan olettanut, että se olisi noin paljon. Joten me nähdään varmaan aamulla. Hei, kiitos tosi paljon, kun katsoitte tämän videon. Jos katsoit ihan tänne loppuun asti, okei, mä tiedän, että mä oon pyytänyt teitä kommentoimaan monta asiaa, mut jos katsoit tänne loppuun asti ilman, että skippasit, niin kommentoi alas tää emoji. Ennen kuin lähdette, niin muistakaa jättää tykkää sille videolle sekä painaa tän kanavan tilausnappulaa ja kelloa sen vieressä, niin te ette tuu missaamaan yhtäkään uutta videota, sillä mulla tulee uusi video pääsääntöisesti 2 kertaa viikossa, mutta mä toivon kovasti, että tykkäsitte tästä videosta, ja se olisi seuraavan videon pariin, joten moikka! Thank you.